Noniin, ja nyt sitten yritetään vähän animoida Hesusta, katsotaan mitä tästä tulee, eli tämä on juuri siinä edellisessä tilassa, mihin tämä viimeksi jäi, eli me saatiin Hesus kävelemään tämän Footstep-moden avulla, eli käytännössähän me sen jälkeen me mentiin vielä tähän Figure-modeen, eli mä valitsen nyt täältä jonkun luun, ja jos mä painan itseni täältä, tai Hesuksen täältä Figure-modesta pois, niin tämä hahmo alkaa tälleen kävelemään eteenpäin. Nyt kuitenkin tilanne on se, että monesti peleissä ja missä tahansa muuallakin, kun tehdään hahmoja tai muuta, niin tarvitaan tämmöinen walk cycle, eli tämmöinen kävelyanimaatio, mikä periaatteessa se hahmo kävelee paikallaan. Se ei kävele eteenpäin, vaan se kävelee paikallaan ja sitten pelissä sitä hahmoa vaan liikutetaan eteenpäin ja sitten kuin illuusionomaisesti se näyttää siltä, että se hahmo kävelisi pelissä, vaikkei se oikeasti sinällään kävele, vaan se kävelee vaan paikallaan. Samalla tavalla siis toimii periaatteessa, kun silloin aikoinaan se meidän pomppiva pallo, että se pallo vaan pomppi paikalle ja sitten sitä liikutettiin eteenpäin. Ja nyt sitten mä teen tämmöisen, että mä painan tässä Ctrl A, eli mä valitsen nämä kaikki mahdolliset kappaleet, mitä multa ikinä täältä löytyy. Ja täällä mulla on sitten kaikille näille keyframeja, niin mä valitsen ne kaikki ja klikkaan hiire oikealla ja otan ne delete selected keys. Niin nyt toivottavasti, jos tää vaan yhtään juttelee mun kanssa, on toiminut niin kuin pitää. Nyt jos mä skruppaan tätä taikajanaa, niin mitään ei käytännössä tapahdu, mutta Hesus on tossa ihan kohtuu hyvin asetelmissa tämmöiseksi niin kuin valmiiksi animoitavaksi hahmoksi. Eli sillä on ihan hyvä asento tässä vaiheessa, että me saadaan sitä sitten niin kuin käsin sitten animoitua. Ja nyt jos me tehdään tämmöinen walk cycle, eli tämmöinen tavallaan kävely tolle hahmolle, niin yleensä näitä tutoriaaleja on hyvin paljon ja kaikki ohjeita löytyy ihan hirveästi, mutta nyt kun me ollaan tätä Hesusta rakennettu, niin mun mielestä tehdään tämä nyt tälle näin, että me saadaan tämä sitten, jokainen on omalle hahmollensa, oli se Hesus tai joku muu, niin saisi jonkinlaisen tämmöisen kävelyanimaation tehtyä. Ja sitä varten mä menen tuonne time-konfiguraationi ja mä säädän tän, että mulla on 0-24 freimiä mulla on tätä animaatiota, eli käytännössä näin. Ja nyt sitten tämän 24 freimin aikana niin meidän pitäisi saada siten, että Hesus tekee 2 kappaletta askelia. Ja miten tämä nyt sitten tulee toimimaan, niin me tarvitaan tähän varmaan aika monta ottoa ainakin tähän videoon. Katsotaan nyt, miten tämä lähtee tästä liikkeelle. Jostain syystä siellä ei ole kädetkään nyt ihan kunnolla kohdilla. Ei varmaan, kun se lähtee toisella jalalla ja toisella jalalla ei. Eli periaatteessa mä teen niin, että mä otan täältä tänne autokiin päälle ja mä teen itse asiassa tämmöisen systeemin, että oikeastaan pitäisiköhän toi tehdä niin, että mä voisin freezaa ton kehon, eli ton mä freezaan, niin mä pääsen paremmin käsiksi sitten näihin. Eli käytännössä autokii päällä, niin toi on ihan hyvä tossa, ja sitten siirrän ton takana olevan käden tohon noin. Eli periaatteessa tällä hetkellä mulla ei ole vielä mitään tässä tapahtunut, eli nämä kummatkin kädet on sitten tossa suurin piirtein tolleen paikallaan. Ja nyt sitten, jos mulla on nollakohta, mulla on semmoinen, että mä haluan, että tämä Hesus astuu silloin toisella jalalla eteenpäin ja toinen jalka jää taaksepäin, niin käytännössä se, mitä tapahtuu nollafreimissä, niin pitää sitten täällä puolessa välissä, eli onko se nyt sitten frame 12, niin se on sitten se, mikä tapahtuu peilikuvana, ja sitten se, mitä tapahtuu näissä nollassa, niin tapahtuu myös 2/4. Ja sitten tässä transitio tästä 0-12, niin onko se sitten 7, eli 2, 4, 6, 2, 4, 5, eli onko sitten 6, eli 2, 4, 5, 2, 4, 5, eli 6. 6 on sitten se tässä keskellä se, mikä sitten on taas jonkinlainen kohta, ja sitten puolestaan se, mitä tapahtuu 6, niin tapahtuu peilikuvana sitten tästä 12 eteenpäin, että onko se sitten 18, eli 2, 4, 5 ja 2, 4, 5. Joo, eli siinä on aina sitten 5 freimiä aina jokaisessa välissä, eli täällä tulee olemaan sitten keyframe aina 5 framein välein.
Ja mitä nyt sitten nollassa tulee tapahtua, niin mulla on autokii päällä ja mä haluan, että tää lähtee nyt sitten tällä vihreällä jalalla eteenpäin. Eli valitaan vihreä jalka. Ja mä siirrän tämän vihreän jalan tonne käytännössä, no nyt kun mä yritän siirtää sitä eteenpäin, niin se ei tietenkään mene hirveästi eteenpäin, kun se jalka on jo suorana. Eli Hesuksen jalat siis käytännössä ei ole mitkään hirveän pitkät, joten tässä ehkä jopa pitää tehdä semmoinen operaatio heti alkuun, että mä otan tästä meidän rootbonesta kiinni, me siirrän tätä pikkasen alaspäin käytännössä noin, että me saadaan sitten Hesusta sitten animoitua. Ja nyt sitten mä pidän tätä nollatasoa ikään kuin semmoisena kävelyalustana, eli mä haluan, että Hesus on tossa, se olisi niin kuin noin tuolla, ja se mikä siellä nollakohdassa on tuolla, niin mä haluan, että tämä meidän toinen jalka olisi sitten käytännössä jotenkin noin. Eli nyt meillä on sitten tämmöinen tilanne, että meillä on jalat näin, ja se mikä meillä on sitten nollassa, niin käytännössä meidän pitää sinne 12, meidän pitää saada peilikuva. Eli nyt sitten mä katson, että mikä on tämän käytännössä toi X ja Z-arvo, ja sen jälkeen mä laitan ne tälle, ja sitten mä vaihdan näiden paikkaa. Ja tähän oikeastaan, jos nämä ei ole mitään kokonaisia lukuja, niin mä voin laittaa tänne näin, että toi vihreän X on miinus 9,72 ja sitten senttimetriä ja Z on 8,759 ja sitten sinisellä tuolla puolestaan on, näis katsoa täältä, noin, sinne hävisi meidän notepädi tuolta, niin sinisellä X on 9,721 ja sitten Z on 8,668. No nyt me voidaan tästä katsoa, että katsotaan toi X voisi olla vaikka 9,7 ja 9,7 ja sitten toi voisi olla vaikka 8, laitetaan toi vaikka 8,7 ja 8,7, eli naputellaan tommoset luvut sitten tänne, eli tää oli 9,7 ja 9,7 senttimetriä. Mitäköhän mä siihen äsken kirjoitin? Katsotaan Ctrl-Z:llä. Joku tapahtui nyt fiba. 9,721 senttimetriä. Noin. Sitten sen jälkeen Z on 8,6 senttimetriä. Noin. Aha. Onpas tää vaikeaa. Noin. Sitten sen jälkeen tähän toiseen. Itse asiassa tämä sama juttu pitää, sehän pitäisi olla tuolla nollafreimissä, eli katsotaan tänne, laitetaan nämä nyt kuntoon. Eli toi on tossa ja se oli 8,7. Eli nähtävästi se ei tykkää mennä ton alemmas. Katsotaan tosta, eli laitetaan se. Ahaa, se pitääkin olla toi Y. Elikkä niin, koska se on lokaali. No niin, no tässä nyt meni heti sitten pieleen. Mä katsoin väärin noin akselit. Laitetaan tuohon -12. Noin. Oliko tääkin nyt sitten? Laitetaan tohonkin 29. Noniin. No nyt se lähtee. Eli X ja Y eikä X ja Z. Joo, no niin. No nyt meillä on siis -12 ja -9,7 ja 9,7 ja 29. Eli nämä nyt sitten olisi sitten noin meidän arvot. Laitetaan tonne tohon, mä vielä siirrän ne tänne. Eli vihreällä oli toi Z:n sijaan otetaan Y ja sinne tuli -12. Ja sitten tämä täällä, niin se on 9,7 ja Y on tuossa
29 senttimetriä. Eli käytännössä kokeillaan, lähdetään noilla liikkeelle. Ja nyt siis se, mitä täällä tapahtuu, niin nyt täällä on tämmöistä hyvin pientä liikettä. Me halutaan, että nämä samat keyframeit nyt, mä siirrän itse asiassa, nämähän on ne keyframeit, mitkä mä halusin, että on täällä nollassa, niin mä itse asiassa joudun siirtämään ne tänne nollaan käytännössä noin. Nyt jos mä skruppaan tätä aikajanaa, niin täällä ei pitäisi käydä yhtään mitään muutosta, niin kuin ei käykään. Mutta se, mitä tässä nyt käy, niin se sitten pitäisi käydä tavallaan vastakohtana täällä 12. Tässä nyt itse asiassa on semmoinen tilanne, että eihän tämä koko homma on vähän ilmassakin, eli meidän pitää käytännössä siirtää, tämä nyt ei mennyt ihan täydellisesti, nyt pitää koko juttua siirtää pikkasen alaspäin, eli käytännössä noin, ja sen jälkeen vielä siirretään tohon noin, eli tossa nyt voisi olla toi meidän koko juttu. No, katsotaan nyt sitten nämä kertaalleen vielä uudestaan. Eli tää on vähän tämmöistä pientä jumppaa. Eli 9,7 ja 12,428, 12,428 mä kirjoittelen noin tonne muistiin tonne toiseen ruutuun. Ja sitten tuo oli 29, no niin se näyttää ihan kohtuu hyvältä. Eli mä vielä kopioin nää tonne noin. Käytännössä näin. Eli nyt sitten tässä 12 kohdalla, niin mä siirrän tämän tästä tänne taakse, eli tuohon noin. Eli laitetaan se tohon. Se ei jostain syystä ihan sinne kohdilleen mene, mutta se pitäisi olla täysin vastakohta, mikä tuossa oli tuolla toisella, ja sitten siirretään toi tonne käytännössä näin. Eli nyt meillä pitäisi olla sitten tämmöinen liike sitten tässä käytännössä. Hesuksen jalat tekee tämmöistä liikettä. Ja se, mikä tapahtuu 12, voi olla, että joudutaan vähän viilaista. Katsotaan, miten toi menee. Nyt toi meni vähän näppituntumalla. Eli täällä 9,7, joo, 10, minkä takia se on 10, joo, katsotaan noin, joo, nyt se menee tonne 12 on ihan ok, mutta täällä se ei jostain syystä ole ihan ok. Tossa se on ihan ok. No, se mitä täällä on kuitenkin nollassa, niin se sama keyframe pitää laittaa tuonne 24, eli käytännössä se pitää siirtää sinne, eli nyt me sitten voidaan vähän joutua viilaamaan, mutta tässä me huomataan, että Jesus liikkuu vielä pikkasen omituisesti. Se liikkuu omituisesti sen takia, että me tätä root-bonea pikkasen täällä liikuteltiin, eli sillä nyt oli muutama tämmönen keyframe. Mä laitan senkin, että se on 0, 12 ja 24 kaikissa sama. Eli käytännössä nyt tässä ei pitäisi olla mitään muuta kuin pitäisi olla tämmönen, voisiko sen sanoa, tällainen hiihtoliike. Ja nyt se mun mielestä toimii aika kivasti, ainoa vaan no jalat menee tossa ton maan läpi, mutta kokeillaan saada se fiksattua tuossa kohta. Mä vielä katon, että meneekö nää tossa. Toi pitää olla pikkasen ylempänä, eli käytännössä tuolla. Ja se mitä sillä on siellä, niin se on myös 24. Sen jälkeen toi on hyvä. Sitten se menee takas tonne. Noin, no nyt se näyttää ehkä hyvältä. Eli tää on tämmöistä hyvin ärsyttävää tällaista työskentelyä tämän kanssa, että miltä se sitten menee ja miten se toimii. Okei, no sitten se mitä täällä tapahtuu seuraavaksi, niin kutosfreimissä tämä meidän sininen jalka menee eteenpäin ja vihreä jalka menee taaksepäin. Eli käytännössä toi pitää olla ainakin vähintään tuossa maatasolla ja sininen jalka pitää olla huomattavasti ylempänä, koska me halutaan, että se sitten kääntyy tuolla käy sitten ilmassa. Eli käytännössä näin. Ja se mitä sitten tapahtuu siellä 18 on sitten päinvastaista, eli siellä sininen on maatasossa ja sitten siellä puolestaan vihreä
on sitten pikkasen ilmassa. Ja nyt tämä on käytännössä meidän animaatio sitten jaloille tällä hetkellä. Eli nyt me nähdään, että se tämmöinen kulkee tässä pikkasen nätimmin eteenpäin. Ja kyllä nyt vielä on vähän tällaista hyvin tämmöistä lättänää, mutta tästä me päästään periaatteessa sitten eteenpäin. Eli me voidaan alkaa tätä pikkasen täällä frameissa säätämään, että nyt jos tämä meidän tämä jalka, me haluttaisiin, että se olisi pikkasen vaikka kääntynyt, niin me halutaan, että se on noissa 0, mutta me halutaan, että se täällä on vaikka vähän näin kääntynyt, niin se pitää täällä olla 0. Sen jälkeen me halutaan, että se on tuolla 0, joo, mutta me halutaan, että se tässä kohtaa, niin se itse asiassa pitääkin olla näin, kääntyneenä näin, eli nyt pitäisi katsoa, että meneekö se oikein. Se menee ihan kohtuullisesti. Kohtuullisesti se kääntyy sieltä. Toi ehkä voisi jopa olla tuossa frameissa 2. Noin. Ja se mitä sitten täällä tapahtuu, niin sitten sama tapahtuu luonnollisesti frameissa 14 ja sitten frameissa 18, eli tämä kääntyy täällä näin päin ja sitten sen lisäksi frameissa 14 se on käytännössä kääntynyt näin. Eli nyt sitten meillä siellä on semmoista ehkä pientä nykimistäkin voi olla, mutta näin se käytännössä sitten jotenkuten joutuu näiden frameien kanssa taiteilemaan. Se mitä tapahtuu sitten käsien kanssa, niin sitten seuraavaksi niin katsotaan sitä. Eli nyt se kyllä jalat menee pikkasen tuosta läpi, mutta sitä pitäisi sitten pikkasen säätää, ettei se ihan hirveästi menisi. Tuolla se menee pikkasen nämä luut saattaa mennä läpi, mutta toi meshi ei mene kovin paljon läpi tuolla. Jalat menee vielä läpi jonkun verran tuolla, joo, eli periaatteessa 3. kohdassa, sitten 9. kohdassa ja 15, niin voisi ehkä vähän nostaa näitä. Ei, 9 ei tarvii, mutta sitten varmaan 15. 15 se nyt ei hirveän pahasti mene, mutta sitä voi vähän ehkä nostaa tätä. Kun se tulee tuolta alas, niin sitä voi vähän nostaa noin. Ei tää varmaan ihan symmetrinen ole, mutta ei kukaan meistä kävele symmetrisesti. Eli lyhykäisyydessään se sitten toimii tolleen. Ja seuraavaksi sitten, mitä me mennään säätämään, niin on sitten nämä kädet. Eli laitetaan sitten Jesus kävelemään ja nyt sitten, jos meillä 0 kohdassa, niin meillä on vihreä edessä, niin silloin meillä on käytännössä toi vihreä käsi on silloin takana. Ja sen jälkeen, kun se on takana, niin meillä sitten pitää olla sininen edessä, eli käytännössä näin. Ja se mitä täällä tapahtuu, niin tapahtuu 2/4. Se mitä tapahtuu tällä 0, tapahtuu 2/4. Ja sen jälkeen me mennään frameen 12. Katsotaan tolle hyvä paikka tonne taakse. Käytännössä noin. Ja sitten toi vihreä liikahtaa tuolta. Ja nyt meillä on sitten tämmönen myös tommonen kävely sitten tuossa. Tässä voi olla semmoinen pieni probleema, että se saattaa ne kädet menee ehkä vähän tosta kehosta läpi, mutta se ei haittaa mitään. Se ei haittaa tässä vaiheessa mitään. Ja nyt sitten katsotaan edestä, miten toi toimii. Hyvin yksinkertainen kävely, eli tähän pitäisi sitten saada jonkinlaista painoa vielä siihen, että miten Jesus kävelee alaspäin. Ja tässä nyt on mennyt tää 20 minuuttia, kun mä oon ihan vaan säätänyt tätä tähän vaiheeseen. Eli tää on huomattavasti pidempi operaatio, tämän kävelyn tekeminen ja tämän viilaaminen, että me saadaan tämä ensin tämmöiseksi niin kuin vähän oikeastaan karkeaksi ja sitten päästä alkaa viilailemaan niitä kulmia ja säätämään oikeasti ja tekemään sitten tuolle keholle
jonkinlaisia tämmöisiä muutoksia. Ja on tää niinku aika kova jumppa sitten kuitenkin. Ja näitä sitten me voidaan tästä näin, niin voidaan sitten säätää pelimoottoriin tai johonkin muuhun sitten, kun saadaan tää lopulliseksi. Mutta oikeastaan tämä on tää niinku yksi tapa tehdä animaatio. Sitten toinen tapa, millä me voidaan animaatio tehdä, niin on sitten täällä laitetaan Hesukselle tämmöisiä motion capture-tiedostoja. Ja nyt näihin motion capture-tiedostoihin, niin mistä näitä saa? No niitä saa netistä, niitä saa vaikka mistä, mutta mulla on pitkään ollut jo käytössä tämmöiset, no on olemassa tämmöinen 3ds Max 2010 sample pip files, ja sitten on tämmöinen nämä materiaalikansiossa, siellä on sitten tämmöinen 50pipets.zip, missä on sekalaisia pipette-tiedostoja, niin voidaan tätä nyt käyttää, eli tämä voisi käydä tuolta hakemassa, ja tämä pitäisi sitten purkaa kansioon, joka on käytännössä Documents 3ds Max Design. Sieltä löytyy Skene Assets ja Animations. Ja kaikki nämä pitäisi siirtää tänne, niin voidaan sitten näitä vähän testaa ja kokeilla. Ja mä nyt en tiedä, mulla ei ole tietoa näiden sitten tekijänoikeuksista tai muusta, mistä nämä on. Eli nämä on ollut hirveän pitkään, ja jos joku ei tykkää, että näitä käytetään, niin kertokoot sitten, mutta nämä on vuosien takaa kerääntynyt erilaisista tilanteista. No, nyt sitten seuraavaksi, niin miten me saadaan Hesus sitten toimimaan noiden Pipette-tiedostojen avulla, niin otetaan tuosta autokey pois päältä. Ja sitten seuraavaksi, niin kun meillä on joku luu valittuna, niin tuolla on tommonen kuin Motion Flow Mode. Ja painetaan sitä Motion Flow Modea. Ja siellä seuraavaksi, se on siis erillinen moodi näiden Figure-moden ja Footstep-moden lisäksi, niin sieltä löytyy tommonen nappula kuin Show Graph. Ja sitten tämän Show Graphin jälkeen tulee tämmöinen ikkuna, ja siellä on tommonen kuin Create Multiple Clips. Ja se todennäköisesti suoraan löytää tämän kansion, missä on nämä animaatiot. Ja täältä voi nyt sitten kontrollipohjassa käydä klikkailemassa ne animaatiot, mitä me halutaan, ja me voidaan sitten niiden avulla tehdä tämmöinen käsikirjoitus. Ja jos me nyt tästä luodaan tämmöinen hirvittävän hieno tarina, niin kuvitellaan, että Athlete Stretch, eli Hesus tykkää liikunnasta, olihan sille foodissukatkin, ja nyt sattuu olemaan vähän erilainen Hesus, niin se tykkää balletista. Ja otetaan, täällä on tämmöisiä kuin Drunk ja Dynamic. Ja jos me tehdään tästä ihan tarina, niin otetaan vaikka Die 1, niin saadaan tästä sitten lopuksi jotain kivaa aikaiseksi. Ja sitten katsotaan, mitä täällä on. Täällä on vaikka minkälaisia systeemejä. Jan Stretch on tossa, eli periaatteessa me noilla me varmaan voidaan pärjää, eli tässä tapauksessa sitten otetaan sen 6 ja painetaan Open. Jos tai jotain tässä kyselee, niin noiden tiedostojen kanssa niin voi vaan klikkailla OK, eli ihan niin kuin netissäkin, ihan mitä tahansa mainoksia kun tulee, niin klikatkaa vaan aina OK, niin silleen niistä pääsee kivasti eroon, eikö näin? Ja sitten vaan OK ja tänne pitäisi tulla tämmöiset 6 kappaletta tämmöisiä laatikoita, niitä voi vähän siirrellä, kannattaa vaikka laittaa vähän tämmöiseen kivaan rinkiin. Eli nyt kun on tälleen, niin nyt me voidaan näistä sitten luoda tämmöinen tarina. Ja tämä tarina menee sitten tämmöisellä Define Script, eli mä painan täältä Define Script-painiketta, ja sen jälkeen aletaan katsoa, että miten tämä toimii. Ja ensimmäiseksi voidaan ajatella, että Hesus herää, eli mä painan tästä. Huomataan heti, että Hesuksen olomuoto ja kaikki asennot ja muut muuttuu tosi paljon. Sen jälkeen Hesus on aikeissa lähteä balettiin, mutta ennen sitä pitää vähän venytellä, eli Athlete Stretch. Sen jälkeen mennään balettitunnille, ja balettitunnin jälkeen siellä oli niin mahdottoman mukavaa, niin Hesus ryhtyy dynaamiseksi. Ja dynaamisen jälkeen lähdetään viihteelle, ja sitten lopulta päädytään nakkikiskalle, ja animaatio on sitten siinä. Eli tässä on tämmöinen Hesuksen tarina. Ja sen jälkeen, kun tämä on tehty, niin tämän voi tästä sulkea. Ja me ollaan huomattu, että meillä on jo hirvittävä määrä tullut aikajanalle tänne tavaraa, eli itse asiassa kokonaisuutena
1800 vähän päälle freimiä. Täältä voi hiiren oikealla, jos haluaa, niin voi vielä unfreezaa kaikki, eli saadaan Hesukseen tämä väritys paikalleen. Ja sen jälkeen katsotaan vielä, mä klikkaan tätä Hesusta, mä katson, että onko sillä toi turbosmoothi päällä. Sillä on turbosmoothikin päällä, eli kaikki vaikuttaa nyt oikein hyvältä. Voidaan painaa play ja katsotaan mitä tapahtuu. Eli nyt Hesus alkaa sen animaatiotiedoston mukaan, niin se alkaa ensin venyttelemään. Ja se venyttely tapahtuu tuossa oikeasti ihan hienosti. Sen jälkeen tulee varmaan joku, onko tämä se athlete stretch, eli miten se venyttelee sitten ennen liikuntasuoritusta. Tämä on aivan selkeästi se baletti, koska toi oli ihan baletin omasta. Ja sitten sen jälkeen ryhtyy, no tämä on varmaan sitten semmoista, kun aletaan olla dynaaminen, eli Hesus sitten pyörähtää siinä dynaamisena. Näköjään vähän pidemmän aikaa sitten on dynaamisena, tekee siinä sitten, menee ympyrää. On näköjään, tänään on niin sanottu dynamiikkapäivä, eli Hesus ei tahdo millään lopettaa tuota hommaa. Kai se nyt täällä on aika kohta loppu, eli siellä mennään dynaamisena ympäriinsä. Ja sitten sen jälkeen, kun dynamiikka varmaan toivottavasti, no ei se näköjään lopu ikinä. No, ehkä se tästä. No toivottavasti toi pyllähdys vähän Hesusta rauhoittaa. Sitten ollaan näköjään vähän drunk. Ja sitten lopuksi toivottavasti tulee jonkinlainen kellahdus, joo, just näin. Eli sitten se alkaa alusta, eli tällä me saadaan Hesukseen tätä animaatiota. Me ollaan nyt animoitu Hesus tästä sitten tämän 1800 freimiä, oikein hieno kapistus. Ja sitten ei muuta kuin tänne voi lisätä lattiat ja valot ja ties mitä ympärille. Ja sitä kautta me saadaan sitten tämmöinen Hesuksen animaatio tehty ja saadaan sitten renderöityä läpi vähän tai ikään kuin täysin samoilla keinoilla, mitä siinä huoneenkin kanssa. Eli pitää sitten täällä renderöintiasetuksessa käydä laittamassa kaikki asetukset kuntoon ja laittaa sitten, että se tallentaa tiedostoja ja niin poispäin. Niin sitten saa oman hahmoanimaation tehtyä. Ja kyllä mä suosittelen, että jos tämmöisiä harjoittelee, niin kannattaa nyt ainakin lähteä ekaksi näistä hahmon liikkeenkaappausanimaatioista liikkeelle. Ne on huomattavasti helpompi käyttää ja saa paljon kivemmin aikaa. Me tehtiin ihan parissa minuutissa tehtiin 1800 freimiä versus se, että siinä meni melkein puoli tuntia, että saatiin se yksi walk cycle tehtyä. Toki ei nämä kaikkeen käy nämä animaatiotiedostot, eli joskus pitää sitten ihan käsin alkaa animoimaan ja tekemään juttuja, mutta se on sitten asia ihan erikseen. Mutta tässä nyt oli ainakin 2 tämmöistä erillistä tekniikkaa. Tässä pitää sitten huomioida semmoinen asia, että nyt kun meillä oli tässä tämä motion flow käynnissä, eli täältä kun katsotaan motion flow, niin tämä sitten orjallisesti noudattaa tätä skriptiä ja niitä tiedostoja, mitä tässä on. Eli nyt tämän jälkeen ei ole ainakaan mun tiedossa mitään keinoa, että näitä animaatioita, mitä tämä Hesus tässä tekee, että näitä voisi käsin mitenkään muokata. Eli tämä on nyt sitten tämän mukainen animaatio ja sille me ei voida yhtään mitään. Eli tässä ei ole semmoista ominaisuutta, että käytetään pääosin tätä animaatiota, vaikka balettianimaatio tanssiin ja sitten käsin animoidaan siinä muutama keyframe väliin, niin ei ole mulla ainakaan tiedossa, että semmoinen toimisi missään vaiheessa. Eli nyt sitten vaan tekemään animaatioita ja katsomaan, että miten toimii ja ei muuta kuin onnea matkaa ja siitä sitten vielä renderöimään ja katsotaan, mä teen tässä vielä jotain asioita ton Unityn kanssa, niin tulee vielä pari pikku tämmöistä vinkkisysteemiä Unityn, että miten homma siellä toimii ja miten saadaan tehtyä materiaaleja ja malleja ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta ei tässä muuta kuin, tää oli hauskaa ja sitten kohti uusia haasteita.